verran kaikki pois. Granaatti. Vitsi. Yksi jätkä, niin on. Niin on, kun sitä ei saa pois pelissä. Mä oon semmoisella kuinka se kuole millään. Mä menen puolustaa seitä, sinne varmaan tulee kohta porukka. Joo. Mä menen siihen ikkunaan. Mistä selästä? Vara, piisu, selässä. Takaa tulee alhaalta. Tai takaa vittu se. Joo, mä sain. Mä sain yhden. Täällä on tää takana. Missä siellä on? Okei, mä yritän tiputtaa sen. Voitan pitää näitä rappusia. Mitä vittua? Kakkonen ei mennä sinne vertalle. Maitomaki A ja C rappusissa. No niin, ne Sai taas. sieltä yhden Joo. Älkää menkö pelkoniin. Ei nää on ihan vittu, nää on semmosia raiskaajia, kun ollaan ei voi mennä odottaa, kun spoonataan. Mut eikö se pitänyt sääntö, ettei saa niin tehdä? Jumalauta. No eihän nyt Beaconi on mikään, eihän nyt No Beaconin niinku reippaaminen on mitään. Mä tuun osoittaa sen Tää on itse vaan tankin fiksu. vittu. Kakkonen pitää tän delta hallussa. Vihollisen tankki suoraan teistä oikealla. Siinä tankki siellä. tulee teihin nyt. Teille päin. Mä järjestän edes vihotankkeen. Hän antaa sinkoon. Vittu, mä tuun kylkeen, mä tuun sitä vittu C4 kanssa. Osuma. Tankki Daavid. Tuhottu tankki tuhottu. Jes. Me tarvitaan jätkiä Kuolin. sinne näin. Pystytkö heittämään enemmän savuja? No siis yleensäkin noille lipuille mitä vallataan, niin se on ihan helvetin vähän savuja. Nyt onko tää alhaalla? Delta. Daavidille tuloo 3 jatkaa ainakin sieltä Saalialta päin. Kakkonen just näin. Mones kerros. Sain. Delta vastaan se talo jäi. Missä on Leevi, niin sieltä tuli äijä. A ja C rappusiin saattaa kohta tulla väkeä. Juu, huomasin. Oi vittu. Delta. Missä tää nyt on kai? Jäin odottaa tähän näin. Jos se sattuu tulee. Ei vittu, Braavolta päin tuli Daavidille. Nyt tulee takana. Hyvä. Reepala. Kuolin granaatti. Ui vittu, Braavolta tulee Daavidille. Se kontis on vieläkin yksi. Ei delta palaa, nyt ollaan kaikki saada. Nyt tää hakee liittyy, sitä on. Delta oli vipona jengi, delta oli asiakas. Äkkiä. Kuoli. Toinen kuoli. Joo, painetaan Bravolle vaan. Kolme lähtee Bravolle. Kakkonen Bravolle. Ja on teidän takana vielä äijä. Jes. Ei. Maitomaki menee. Joo, sai mut. Kuoli vittu. Vuotra Charliella. Vittu kun Jannikin vaan. Älä mene sinne. Tukan. Vittu. Joo, koetaan, mutta sieltä tulee ihan. No ei Se on osumainen vitusta. Mulla on tappioleksi nyt nostaa. Maitomakin peille menossa.
Edessä äijä. Ei Tankki Bravolla. Saatana, se tankki ampu. Ei jumalauta. Kakkonen. Kuolin. Varo. Nyt on hyvä. Luotra alfa. No ei enää vitsi. Tää oli joku. Mennään Sarvin. Davidilla on vissiin meidän porukka sen verran. Ei vittu, tossa oli taas saatana. Takas ollaan. Mä oon tuli täynnä. Niin, mut kun Delta... Täällä ollaan, että Sarri tulee jo. Hyvää vauhtia. Niin tankki tulee edelle. Tankki teille. Se vittu Delta vastapuolisesta talosta yksi. Mä soitan hetken päästä. Joku kuolee heti. Mulla on sama juttu. Alfalle vaan painetta. Joo, ei. Keegi vilkkuu. Mennäänkö alfalle? Alfalle. Ei voida. Kuka lähti menee? Mä olin tuolla välillä. Oh. Leevi on koko ajan offline sota sopii. Meillä on 2 jättää vaan pois. Mä tulin takaisin. Korjaan. Takana. Tankin takana korjaamassa. Saalia tala. Jaha, takana sniperi. Ei mitään hätää, mä yritin mennä vetä sen elosta. Hyvä. Mä en tuu enää kentällä. Tulla hattuun. Ei se monelta kentällä. Mä menettiin Perttu. Tos täytyy ainakin meidän ryhmä täytyy ehkä vähän enemmän liikkeelle aikaisin, niin puolet matsit oltiin jossain perkele turhan panttina. Joo, tuossa varmaan 5 minuuttia oltiin Saalialla. Koko ajan pitäis olla periaatteessa liikkeessä, mut meillä on täytyy vaan pitää nyt silleen, että kun me saadaan se Bravo, niin se Bravo pidetään. Et sieltä niin noi piti sen Bravo nyt koko ajan, kun me pääsi sinne. Me ei päästy enää kertaakaan sinne, eli siis Bravo on investointi on tärkeä. Joo. Joo, ne piti aika hyvin se Bravo. Mitä helvetti, mihin kipparihan? Noin kippari täällä. Nyt sitten tehdään silleen, että kun me saadaan se Bravo, niin se Bravo pysyy koko ajan vittu 2 jätkää yksin